Tuossa näkyy toi ikkuna, ottaako? Se voi näkyä, kun sun pitää se... No haittaa. Kato tuon lähemmäksi. Nyt se ei näy. Nyt ei näy myöskään koko paperi. Kyllä niin ei näy. Nyt näkyy koko paperi. Ei se tarvitse näkyä koko paperi, vaan siinä näkyy sen teksti. Niin, pyörikö? Mitä on affiliate marketing, eli kumppanuusmarkkinointi? Ennen internetin ihmeellistä maailmaa ihmiset lukivat uutisensa paperisista sanomalehdistä. Yrityksen, joka tahtoi myydä tuotteitaan, piti mainostaa tässä lehdessä, kun muutakaan ei ollut tarjolla. Esim. Paikallislehdellä oli 5000 lukijaa ja yksi mainos maksoi 500 €. Yrittäjä, sanotaan vaikkapa melontafirman pyörittäjä, saattoi maksaa tuon 500 €, mutta mitään takeita siitä, että hän saisi asiakkaita, ei ollut. Oli täysin mahdollista, että kyseinen raha meni täysin hukkaan. 1990-luvulla siirryttiin internettiin. Vaikka internetissä olisi ollut mahdollisuus toteuttaa mainontaa monilla eri tavoilla, lähestyttiin mainontaa hyvin samoilla tavoilla kuin ennen. Nettisivuilla asennettu banneri saattoi näkyä 5000 asiakkaalle ja bannerille tuli hintaa 500 €. Vaan edelleenkään ei melontayrittäjällä ollut takeita siitä, että kyseinen investointi toisi yhtään asiakkaita. Eli miten tuo sijoitettu 500 € saadaan varmasti hyödynnettyä niin, että saadaan esim. 500 asiakasta nettisivuille? Tai vielä parempi, saadaan esim. 5000 € liikevaihto aikaiseksi. Vastaus on affiliate marketing. Melonnasta kiinnostunut asiakas surffailee netissä ja päätyy blogisivuille, joiden aiheena on melonta. Blogisivuilla on melontayrityksen mainos, jota klikkaamalla asiakas päätyy melontayrityksen sivuille. Blogikirjoittaja on siis melontayrityksen kumppani, eli affiliate. Melontayritys maksaa kumppanille sovitun provision, koska melontayrityksen ei ole tarvinnut tehdä omaa mainontaa. PPA, eli Pay Per Action. Melontayrittäjä voi kompensoida blogikirjoittajaa tai mitä tahansa muuta nettisivun ylläpitäjää, joka mainostaa yrityksen sivuja, muutamalla eri tavalla. Pay per click. Jokainen nettisurffaaja, joka ohjautuu melontayrittäjän sivuille kumppanin kautta, maksaa vaikkapa 40 senttiä. Jokainen asiakas, joka ostaa melontatuotteen, maksaa vaikkapa 15% kauppahinnasta. Myös liideistä voidaan kompensoida, esim. Jos asiakas tilaa uutiskirjeen. Myös näiden yhdistelmät ovat mahdollisia, esim. 5 € plus 10% toteutuneesta kaupasta. Lopputulos. Asiakas on tyytyväinen, koska hän näki hänelle tärkeän mainoksen hänelle tärkeässä mediassa. Blogikirjoittaja on tyytyväinen, koska hän saa lisäansioita tekemättä juuri mitään, kunhan sivuilla on kävijöitä ja jaksaa nähdä vaivana laittaa mainos sivuille. Yrittäjä on iloinen, koska hänen ei tarvitse tehdä turhaa mainontaa. Yrittäjä maksaa vain toteutuneista tapahtumista, eli sivuilla vierailijoista, toteutuneista kaupoista tai mahdollisista liideistä. Ja tätä kutsutaan win-win-win asetelmaksi. Ymmärsitkö? Jos et, laita video uudestaan pyörimään.